Akatemian kampaamoalalle, koska mä tykkään tosi paljon tästä alasta. Mä tykkään käsitellä just ihmisten hiuksista ja sekä värjätä hiuksia ja saada niinku asiakkaalle sen hyvän toteutuksen, miten se tulikin hakemaan. Tein Anetelle upean kampauksen ja ihanan värjäyksen, minkä se tulikin hakemaan sen. Se toivoi semmoista vaaleita, paljon raitoja hiuksiin ja sitten vähän leikattiin niitä kuivia latvoja pois. Sijoitus tulevaisuuteen. Hae Carl Wilhelm Akatemiaan nyt.